No niin, tervetuloa kaikille, mä Kosu 07 ja nyt se kertellaan tätä Outlast 2 ja me ollaan täällä jossain puurun kanssa nyt. Me tultiin taas sieltä Cycling koulusta. Joo, mikäs täs? Joo. Oh fuck. Tää vähän, täällä kun näin. Oi saa! Ketä te ootte? Päästä irti! What? Ah, se on toi tyyppi! Terve! Annet sä pusu, mua. Oh. Tyyppi, voro, ei niin lähelle. What? Oh no! Ei mitään verivalaa silleen niinku kätellä. Ah! Toi ei oo terveellistä. Mistä helvet? Ah, mä oon tietenkin on. What the fuck? Mitä te teette? God. Reborn. Miten mä voin reborn? Ei. Ei, ne ristiinnaulitsee mut. Oh. Oh, toi sattuu mua. Ja sitä pelias VR, niin hui saan. Hei tyyppi, mä osaan itekin kävellä, come on. Mä tietenkin, jos te päästitte musta irti, en mä lähde karkuun. Tähän jakso lähti ihan kivasti tälleen alkuun. Mä pääsin teitä karkuun ja sitten mä menin sieltä kouluun ja sitten mä tulin takaisin sitten tälle. Hei, come on! What? Ei tää maa oo rikki. Oh, Jesus. Sulla on niinku... Älä! Mä en halua olla Jeesus. Sä oot kyllä seppyä. Oi, oi. Salvation after the end. Okei. Au, onks mä siinä ristillä? Jep, mä oon siinä ristillä. Oh, fuck. Tää ei oo kiva. Well, Nick, I guess we better put those nails in. Nick! Ei, Nick! Nick! Au! En mä halua olla Jeesus! Au! En mä rupea Jeesustelee! Niin mun siskä sillä kameran takana on. Joo, tietenkin. Sama se kottaa vähän korvaan tommoseen korvakoroon. Toi Nick näyttää niin tyhmältä. What is this? Ole nyt, älä häiritse. Ai se on kamera. Oh yeah, moderni juttu. Joo, ei mitään, sä oot niin tyhmä. Joo, ei, jos et tämmönen vielä rippikoulu, tää on ihan samalla niinku rippileiri, että älkää sitten menkö. Mitä tässä nyt tapahtuu? No niin, se kattoo nyt mun vlogeja ja niitä kaikkea tommosia mun gallerissa olevaa juttuja tästä kameralta. Hei, ne on yksityisiä. Älä... Ei sitä toista kättä, come on man! Au! Ne on vähän ruosteja siinä ole varma, että mä saan jonkun jäykkäkoristuksen. Oh fuck, what the fuck, mitä mä nyt teen? Mä oon vaan täällä ristillä täällä ylällä silleen. Jee! Yeah. I'm on top of the world. I'm on top of the world. Ja nyt vaan tulee, että peli loppui. Sitten se on silleen, aha, kiva, no ne. Mut mitä nytkään, mulla on ihan pimeä, siellä onko veto jumpscare. Hei. Okei. Päivä 563. Me olemme vieläkin täällä ja nyt täällä on lunta. Tai en mä tiedä, onko täällä on lunta. Pikkasen sattuu varmaan. Älä sano, että alkaa kaatun naamat. Okei, saat se irti. Ota se irti, ai saatana. Au. Oh. Oh, Jesus.
Mutta se yksi joka streamissa sanoi sen kielessä, eikä you don't have a camera, god damn it. Jep. Onks mä bandages? Ei oo yhtään bandages. Tonne. Mennään valoa kohti. Jos mä pitää juosta vielä jotain karkuu tässä, niin kiva. Päivää. Nyt tänne rippileiri. Päivä 5. Milloin on usko... Oh Jesus! Aa, mitä helvettiä! Älä valmistaudu, millä on mitään tulta. Tuleeks tänne? Vittu, mä oon... Okei, mä sain bandagesit. His palms are sweaty. Joku ilman mun ryhmä. Tyypit tajuu, että mä... Jos mä pelaan tätä peliä, niin... Ihan rauhassa laitetaan. Noniin. Vähän paremmin on kädet. No. Vähän paremmin. Mä nyt sanon, että on niinku taikateippiä. Ja mulla ei mun kameraa. Mikä on vielä ihan loistava. Tää tyyppi vaan chillaa niinku saunan lauteella. En mä uskalla mennä sun luo. Okei. Mennäs mä niinku täältä sitten vielä menossa, että... Mä pelottaa tää. Joku nukkuu tuolla tosi sikeästi ja kuorsaa tolle oudosta. Menkää pois. Oi oli pärädädä, merimies, merirosva, mene pois ja mene sinäkin aamaan tulessa. This girl is on fire. Hetken, mun pitää mennä varmaan tonne. What? Okei, rukoillaan. Rippikoulu on kivaa. Mun pitää mennä sun ohi. Mitä vittii sä tönit mua? No niin hyvä. What the fuck? Älä tapaa mua. Tyyppelikään niin iso pöön näköinen, mut hei what the fuck, mitä mä tein tossa? Tyyppelikään siellä ei mun eessä, mä pitää varmaan mennä siihen tynnyristoon silleen, ei pois. Joo, jatketaan täältä. Hei, mun pitää varmaan mennä tänne ehkä. Ehkä mä oon vaan ollut tyhmä. Nyt mun pitää vaan hiilata nää kädet uudestaan, koska... Aina... Mä oon kuollut tässä pari kertaa. Niin. Ja sitten... Niin, mutta... Come on, joo mä katon sun käsiä, niin... Kuollut pari kertaa, niin... Ettynä minne mä menin. Tää näyttää lupaavalta paikalta. Peak. Miks mun pitää piikata? Mä muistin silloin kerran, kun mun olisi ehkä kannattanut piikata. Niin sit se tuli semmonen jumpscare. Missähän ne kaksi tyyppiä on? Hän ei sano, mä otan... Joku vaan... Oh fuck, ne tyypit on silleen, oh fuck, missä se on? Sit mä tein sen saman jutun kuin Jeesus, mä nousin taivaaseen. Katosin. Sitten on se, oh my god, nyt mä tämmönen kertoa juttuja. Nyt perkelee. Oh fuck. Fucking hell. Fuck off. Mä olen tämä puska. Be one with the bush. Hei mä tyyppi. Mä olet ihan semmonen sen tyypit, joka tappoi mut silloin. Juhu. Tyyppi, oot sä okei, okay, et kuulosta ainakaan sille. Mulla on jo bandages sitten. Sano, aina ei voi olla liikaa. Eiku, mitä? Joku batteri. Nice. Vaikka mulla ei mun kamera. Voiks tästä mennä jotenkin läpi? Ei varmaan. Nyt vittu ois käännyt, oot saatanan palvoja. Niinkö nää kaikki varmaan on. Nyt on jo tietenkin piilopaikka. Remember that. Jään tähän. Kun se tyyppi voisi tulla pois. Sitten mä voin mennä checkaa sen place. Noni, tyyppi. Me vittu. Tyyppi. Okei. Okay. Ah, fuck. Nää äänet, eikö minkin voi.
Miten sä just käännyt tänne? Ei, tää peli on epäreilu. Ei herra jumala. Et. No niin hyvä. Älä sano. Se oli tietenkin takas. Sano, musta tuntuu, että tuolla ei mitään hyödyllistä. Lähetään tänne. Tää näyttää siltä, että mä voin kiivetä. Minnes tästä? Yeah. Ei. Mä kuulen... Älä vittu sanoo. Sä vittu tiedät varmaan. Tiedät jotain mitä mä en. Okei. Okay. Nyt puu. Jos sä meet rikki. Mä oikeesti. Nää äänet. Kaikki tekee saman. Sama kuin pelasit zombeja Call of Duty's. Mut musta vaan tuntuu, että tyyppi vaan kriippaa mun luo. Minne mä oon menossa? Mites mä... Tyyppi vaan räkii siellä jotain. Minnes mä menen? Kiipe? Ei. Pitäis mä oikeesti tiputtautua? Näköjää. Oh fuck. Ja siellä jotain. No no no. Do you need to make water? Joo, messi veit venaa teitä. Camp Noulla. Voitko mennä? Eikö se... Ja se näkee mut ja ampuu mua päähän. Joo, tää peli on niin helppo. Hei, mä pelaan helpoimmalla vaikeassa tasolla. No eikö tyyppi se... Ampuu mua. Jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Ihan paskaa. Ja sieltä ne yhdet tulee. Liikutaan. Ei Nix haluu vettä, se haluu mennä vittuun täällä. Siis... Mene se seinään päin. Tietenkin sä tsekkaat mua. Mä en sitä hukuks mä milloin. Äkkiä vaan. Kauan mun tässä pitää venaa. Lähtiks? Minne se lähti? Onks se tuolla? Tietenkin. Häh? Mä meen tänne. Mun kämpel. Mä ostin tää kämpel. Noni. Pikkasen näitä bandage-syttyjä tähän mulle. Ja mä en näe mitään. En tiiä. Viikatte kamera. What? Ei! Jep, hei kattokaa. Jos katsotte nyt, jos katsotte tätä videoa, kattokaa ikkunasta ulos, tää on sama. Haha, Suomen kesä. No niin, tässä lukee jotain. Noin näyttää nyt samalta koleitulta kuin Outlast 1. Don't tell. En mä tiedä. What the fuck, mitä tää kamera klitsaa? Onkos täällä mitään kerää? Älä auki. Yes. Mä olen tyytyväinen. Okei. Okay. Kaust, mä oon pelannut. Oh, helvetti! Oh, shit. Pelataas vielä vähän aikaa sitten. Batteri. Mä muuta ottaa, mistä me spawnataan sitten, kun me mennään takaisin sinne yhteen paikkaan.
Jää joku juttu tuon takaa. Jup, ei sit. Nää jumpscare, tää on perseistä. Tää no, yleensä näissä odotetaan jumpscare. Älä sulje sitä, kun mä haluan mennä sinne. Tyhmä peli, tyhmä kangas. What is this? Joo. Ei muuta näköjään. Nää äänet vaan yltyy silleen. We go here, motherfuckers! Tänne. Vai tulis me täällä? Mä en tiedä, minne mä menen. Mä oon nähnyt nää placet aikaisemmin. Tää place on varmaan oikea, koska... What? Oh fuck no! Se meni itestään kiinni. Ja toko place lahoo. Onks tuolla ovella joku? Mitä vittua täällä tapahtuu? Okei, ei täällä tainnut olla muuta. Ellei... Ei. Loistavaa. Okei. Should we go to the end of the hall? Juhu. Oh shit! Tiestelä. Kuoliks mä oikeesti? Voi herranen aika! Mene pois, ei herran jumala! Minne mä meen, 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 mennä sinne, minne. Me ollaan ihan pihalla. Tänne, mene takas. Älä sano, että se tyyppi tulee. Minne mä meen? Boy! Älä! Boy! Boy! Juhu! Mä en tyttään tiedä, mistä mä tulinkaan. Minä mun piti mennä, mistä tyyppi lähti? Älä sano, että pyörii täällä käytävillä. Se puhelin perkele! YOLO! Jes, mä päästin sinne. Nyt vastasin se äkkiä. Kuka oot? Hello. Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. No, ota, kun se tyyppi tulee tosta ovesta kohta. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker. Okei, toi oli ihan kaamea pilapuhelu. Oh fucking hell. Joo, mutta eikö meidän tehdä täydeksi tähän? Tää on kyllä loistavaa, tää on tosi outoa. Mutta jos tykkäsit, niin tykätkää, että kaiken mä saan tähän lisää. Mä oon kossunut, on 7 moro, loppureihys.